Hyvää iltaa, rakas seurakunta. Olemme tässä ravintola nollan edessä. Värjöttelen teepaita päälläni. Sisällä pyörii Saints Row 3 The Third, eli Saints Row 3 näin lyhyesti. Julkaisupileet. Mennään katsoa, mitä sisällä tapahtuu, koska täällä sisällä, ulkona vähän ei ole mitään meininkiä. Otetaan yhdellä otalla tää. Siinä on joku on tupakalla. Moi Tiitu. Moi, täällä meillä on komea järjestyksenvalvoja. Sitten avataan tää ovi. Puinen, hieno, massiivinen ovi. Nyt nousee volyymin taso hieman. Tossa on pyörii itse peli kahdella standilla. Kukaan ei ole kylläkään pelaamassa, kaikkia kiinnostaa enemmän tuo ilmanen juotava, jonka muuten teille tarjoaa H-Town ja Pelaajalehti yhteistyössä THQ:n kanssa. Täältä löytyy meidän illan ensimmäinen uhri, mies H-Townilta, joka tottelee nimeä Joni. Kerros, mikä on illan agenda? Illan agenda on juhli Saints Row the Thirdin julkkareita. Ei mitään sen kummempaa, vähän ruokaa, juomaa, hyvä meininki, hyvä musaa. That's it. Kuka valitsi noi ruuat? Itse asiassa mie. Onko siellä jotain valitettavaa? No, mun mielestä ne ei ole hirveen herkullisia, sori vaan. Juomat on ollut ihan okei, peli on loistava. Peli on erittäin loistava. Mutta se oli, kato, idean pientä purtavaa, että se oli vähän lihavaihtoehto ja kasvisvaihtoehto. Se oli se juttu. Mut ne ei kyllä liity tähän peliin millään lailla. Missä te saitte nää helvetin makeet lasit? Ne tuli Ruotsista. Siellä Namco Bandai lähetti meille. Noi on kyllä todella tyylikkäät. Käy sulla erittäin hyvin. Me jos mietit, pitäisikö myönkin laittaa teidän valoa aika. Joo, nää toimii muuten tässä, että tuo kameravalo ei häikäse. Missä te saitte noita Saints Row -kondoomeja tänne? Miksi niitä jaetaan täällä? Meinaatteko, että bossella käy flaksi tänä iltana? Toivotaan, että käy. Ne tuli myös sieltä Ruotsista. Että siellä tuli lasit ja kortsut. Aika outo kombinaatio, mutta mitäs teet? Mitäs siinä? Kortsu sinne ja lasit päähän ja eikun menoksi. Mitäs siinä? Pelimiehiä. Hyvä, kiitos Joni. Me jatkamme matkaa tästä. Löydetään joku, joka tietää tuosta pite pelistäkin jotain. Dipada. Hei, täällä on muuten Petri Nygård. Petri Nygård on paikalla. Moi Petri, mitä sä täällä teet? Sori, meillä on tässä vähän juttu kesken, voitteko te poistua? Ei, tää menee ykkösellä sisään ja kakkosella ulos. Okei, näin siis sit mitään. Onks tossa kamera? Mä valitan taas siitä, että toi valo on liian kirkas. Mulla on nää mun Petrilla sit silmillä ja mä meinaan pyörtyä täällä silti. Kiitos. Kehu. Mä näen vaan semmosen kirkkaan valon, mä en voi myöhemmin katsoa, että okei, ton näköinen jäbä oli kameramies ja sitten, että se myöhemmin pistää Saints Row style. Mut joo, ei mitään. Hei, sulla on jotain kysyttävää. Ei saa, Ville, siirry vähän pois. Ville the arvekkari, mene helvettiin siitä. Mies mun seisokkaan. Joo, katsotaan sun massiivisia lihaksia tässä. Joo. Meillähän on tässä oikeesti Eemeli Rekunen Pelaajalehdestä. Kerro meille vähän tästä Saints Row the Thirdistä, miksi se on täällä tänään? No, sitä mä en osaa kertoa, että miksi se on täällä tänään. Ehkä siksi, että se julkaistiin aiemmin tällä viikolla. Mä voisin kuvitella, kun nää on niin kuin kai julkaisubileet. Mut siis Saints Row, okei, siis mä tykkäsin tosi paljon kakkosesta. Mä en pelannut ykkös niin paljon, pelasta ykköstä. Mulla on se hyllyssä, mut mä en oo No okei, mä oon kerran käynnistänyt sen. Samoin mulla on kakkonen siellä, mutta se on vielä muoveissa. Se on vielä muoveissa. Mitä ne pelit muoveissa tekee? Ne pitää avaa ja pelaa niitä. Ootko se joku keräilijä vai? Mä oon huono ihminen, jolla on liian vähän vapaa-aikaa. Mä oon vielä perheisä, sori joo. Mut hei, kolmonen. Sä oot pelannut jonkin verran aiempi, niin miten tää kolmonen eroaa? Sori, jonkin verran aiempi. Niin, miten tää kolmonen eroaa näistä? Miksi tää on paras GTA on crack? No, mä en oo itse asiassa vakuuttunut siitä vielä, että onko se paras GTA on crack. Mä en oo ihan vakuuttunut siitä vielä. Mutta siis
tää ero on niin, aiemmista niin, että tää vetää niinku ihan törkeen överiksi. Niinku siis kakkonen veti aika överiksi tapahtumat. Tiedätkö, niinku siis kakkosessa mentiin kuitenkin siis... Jos on pelannut kakkosta, tietää mitä mä meinaan, mutta siinä otetaan tiedätkö, niin kuin joku ylipainoinen poliisisetä tiedätkö, kuristusotteeseen ja heitetään se pää edellä tiedätkö, niin kuin johonkin liikennemerkkiin sille, että kuuluu semmoinen niin kuin metallin ääni. Tiedätkö, vähän semmoinen kuin pesäpallomailalla lyö tiedätkö, liikennemerkki, jokainen on varmaan kokeillut sitä. Semmoinen ting ääni, mikä siitä kuuluu. Tiedätkö, sellainen ääni kuuluu. Siis, kaikki vedetään niin yli kuin voi vetää. Mä kelasin kakkosessa, että okei, tässä on niin kuin hyvällä tavalla niin kuin over the top, mutta toi kolmonen on, se alkaa sillain, että hypätään lentokoneesta ja pahat jätkät hyppää sun perässä, tai okei, säkin oot kai niinku paha jätkä, mutta muut pahat jätkät hyppää sun perässä ja sit ammutaan konetuliaseilla niitä siinä ilmalennon aikana ja sun kaveri muija, Shoundi-niminen muija, tai siis nainen, jos joku nyt valittaa muija sanasta, niin kuin mulla aina tehdään, tippuu siellä alla, sille ei ole laskuvarjo, sulla on, mut sille ei oo. Kelaa niinku hirveä tilanne, tiiätsä, niinku muija tippuu, jolle ei ole laskuvarjo, anteeksi, nainen tippuu, kelle ei ole laskuvarjo. Ja sun täytyy ottaa se syöksymällä kiinni, mutta samalla ampun niillä sun utseilla tai mitä teknainit tai mitkä sulla onkaan siinä kädessä, ne pahat jätkät, tietä. Ja kun sä oot saanut sen naisen kiinni, mä osasin sanoa sen kerrankin oikein, se on sulla sun vahvoilla käsivarsilla. Mä tein ainakin semmosen hirvittävän lihaskippu jätkän, tietä siinä, niin... No, ja kun se on sun käsivarsilla se muija siinä, nainen, niin sieltä tulee jumbojetti sua kohti. Ja ne yrittää ne pahat jätkät lentokoneella törmätä sua, kun sulla on nainen käsivarsilla. Ja se heittää naisen pois, syöksyy jumbojetin tuulilasin ikkunasta sisään, dunkuttaa kaikki jätkät sisällä. Sit sieltä peräluukusta ulos ja takaisin naisen perään ja ottaa sen taas käsivarsille ja laskeutuu laskuvarjon kanssa turvallisesti maankamaralle. Mitä muuta mä voin sanoa sit pelistä? Oikeesti mitään muuta ei tarvitse sanoa. Joo, siis tässä on aivan uskomattoman absurdi meininki. Se on hyvä, kun se siellä ilmassa sanoo siellä naiselle, että sori, tuolla lentokone, että voisi, jos eihän sun haittaa, että mä pudotan sut tästä näin. Että what the fuck, onko se tosissaan? Joka kerta, kun mä oon sanonut naiselle, niin ne on sanonut, että haittaa. Aina kun mä oon sanonut, että haittaako se, jos mä päästän nyt irti, kun me ollaan laskuvarjolla tippumassa lentokoneesta, aina on nainen sanonut, että haittaa. Niin kuin, sen takia se on epärealistinen peli. Joo, että sen verran mun täytyy vielä sanoa kakkosesta, että kun mä oon nyt kolmosta pelannut, niin mä melkein niin kuin väittäisin, että kolmosessa mennään ehkä ton verran liikaa, tietysti, niin kuin yli sen laidan. Koska siis okei, se on ihan hyvä, että mennään, että vedetään niin kuin kunnolla överiksi ja niin kuin kunnolla heitetään läskiksi homma. Mutta sit kuitenkin niin kuin kakkosessa heitettiin jo aika paljon ja se tuntuu olevan niin kuin silti aika hyvä. Mä en ole vielä päättänyt, meneekö se kolmosessa liian yli vai ei. Mun täytyy pelaa enemmän, että mä pystyn niinku kertomaan sen, että meneekö se liian yli. Mut se on niinku ainut vaara, mikä siinä on. Mut niin tai näin, niin siis se on niinku, se on hauskaa ja se vaikuttaa hyvältä peliltä. Joo, mun mielestä kertoo aika paljon, että kun peli alkaa, niin tulee semmoinen Star Wars-tyyliset krediitit, sit siinä soi tää... Näin puhui Sara Zustra. Ei niin, nörtti paskaa, hyi helvetti. Mä tiedän sen siitä, että se on Rick Flairin sisääntulo musiikki VVS:ssä ollut. Ai niin joo, sä olit semmosen pellepainin ystävä. Jumalauta! Ei mennä tohon vielä. Mut... Showpaini on itse asiassa oikea termi, ei pellepaini. Ai niin, mut mä kuulin, että sulla oli jotain kysymyksiä gamerille tänä iltana. Anna paukkuu. Mä kuulin, että sä oot saanut tota kenkää. Eikö se, anteeksi, sulla on viimeinen työpäivä tulossa ja näin poispäin. Itse asiassa, hauska läppä kenkää, haha. Mä itse asiassa... Anteeksi, hän on itse irtisanoutunut. Joo, siis tää on itse asiassa tärkeä fakta. Mä itse irtisanoudun. Ja no siis mä oon 4,5 vuotta ollut samassa hommassa ja ne sanoi, että ei pitäisi nuorena juuttu yhteen paikkaan. Mä edelleen tykkään pelaajasta ja mä tuun olemaan kyllä varmasti kuviossa edelleen mukana, mutta niin kuin päivätyönteen tästä lähtien jossain muualla, koska oli vaan semmonen fiilis, että nyt tarvitsee tehdä jotain muuta välillä. Ilmeisesti säkin olit saanut kenkää konsolifinistä. En oo saanut. Mä vaan oon vapaaehtoisesti jättäytynyt pois podcast-toiminnasta, mutta mites teidän podcastille käy nytte? En mä tiedä mitä sille käy, varmaan taso nousee. Mä luulen. Mä kuvittelen, että Miika Huttunen jatkaa sen vetämistä. Kalju edelleen. Joo, se on tähän asti sen tehnyt hyvin ansiokkaasti, niin mä luulen, että se jatkuu hyvin ansiokkaalla tavalla edelleen. Mä tuun varmaan vierailemaan aina välillä siellä, jos ne laskee mut sisään vaan. Hyvä, mut jatketaan matkaa. Tuolla on yksi mies, jota me ei haluta haastatella. Mennään tonne päin. Päästäänkö me tästä johonkin? Täällä on yllättävän paljon näitä aurinkolasipäisiä miehiä.
Hei, moi! Moi! Muun TV Gamer edustaa. Keitäs te ootte? Mä oon Ossi Saarinen, yhtyeestä Roope Salminen ja Koirat. Moi, mitä te täällä teette? Me ollaan täällä dokaamassa. Eli te siis halusitte tässä vaan ilmaista ruutuaikaa ja levittää nimeä? Ei ilmaista ruutuaikaa, vaan ilmaista viinaa. Okei, selvä. Hyvä. Kiitti, moi. missäs meidän lihaksikkain konsolifin edustaja on? Se on hävinnyt. Ei näy missään. Mennään tohon ulos vetämään loppupätkä näin, koska ei tästä näin. Noi on konsolifin tyyppejä. Tässä on Saints Row kondomi. Strap it on. Ja sit siinä on, no se ei ole viimeinen käyttöpäivä toivottavasti, se on todennäköisesti tämän pelin julkkaripäivä. Kai sä otat noita mukaan ja mulla on näitä tuolla taskussa aika paljon. Mä tuossa alkuillasta kokeilin vetää tämmösen päähäni, mut se ei mahtunut. Okei. Okay. Mut kai me tehdään joku niinku katsojakilpailu noista. Otetaan muutamat kortut. Ja tossa on näitä hienoja aurinkolaseja, otetaan niitäkin muutamat chipaleet. 1, 2, otetaanko 5 vaikka? 5 on semmonen hyvä tasaluku. Toivottavasti kukaan ei pahastu, kun me näitä tälleen viedään. Ei mun pienellä käsillä saa. Noniin, nyt saa. Lähettäkää lasku muun TVlle, jos otettiin liian monta. Oh, sorry. Hei, siinä oli Thomas Puha muuten. Se juoksi karkuun. Se ei halua esiintyä kameralle. Pieni loppuun kilpailu, jolla voi voittaa näitä hienoja Saints Row aurinkolaseja sekä Saints Row ehkäisyvälineitä. Mitä hemmettiä me keksittäis tähän ideaksi? Tää on aika vaikeeta tälle lennosta. Sanot vaan, että niinku kommentoikaa alas, jättäkää. Niin, joo. Jättäkää mailiosoitteenne. Kommentoikaa alas mailiosoitteenne. Pistäkää tohon alle oma mailiosoitteenne. Ja sitten me lähetetään teille ehkä mailia ja sitten saatte lähettää meille osoitteenne. Me lähetetään teille nyt krääsää. Tai siis anteeksi, hienoja fanituotteita. Nimmarilla. No saa vaikka Jarkon nimmarit. Ai niin, Jarkko ei muuten ole täällä tänään, koska sillä on oikeita ystäviä. Se on tuolla dokaamassa jossakin muualla. Mitäs mieltä sä nyt oot Saints Row? Saints Row 3 on todella absurdi GTA-klooni, mutta silti riittävän omaperäinen. Hauska, viihdyttävä. Diipadaapa. Semmonen räiskitään, tapetaan ihmisiä. Pistetään kaikki läskiksi. Niin kuin muun TV:llä yleensä. Onko tämä ilta muuttanut sun mielipidettä pelistä? No, sanotaan näin ihan suoraan, että nämä on ollut omituisimmat pelijulkkaribileet ikinä, koska täällä ei ole minkäännäköistä ohjelmaa, kukaan ei kerro niinku pelistä mitään. Tuolla on 4 demobootsia, joilla kukaan ei pelaa. Ja se nyt on ihan ymmärrettävä juonivetoinen peli, kukaan ei halua spoilata itteen etukäteen. Joten jengi menee tuonne baaritiskille, hakee ilmasta juotavaa ja sitten ne istuskelee tuolla pöydässä nämä tyylikkäät aurinkolasit päässä ja toivovat, että näille kumeille löytyisi jonain päivänä käyttö. La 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 la. Näihin tunnelmiin, näihin kuviin. La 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 la. Toivottavasti Jarkko on seuralla kerralla mukana, koska musta on aika helvetin tylsää olla täällä yksi, jumalauta! La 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 la. Anteeksi. La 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 la. La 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 la